Silloin pikkupoikana, kun Jouni Rokama opetti mua ryppäämään. Silloin kun Jouni Rokama opetti mua ryppäämään, niin se sanoi, että aina pitää käydä penkistä nostamassa sitä ennen kuin voi ruveta juomaan kaljaa. Siinä kohtaa mun aivot meni niin muusiksi, että mä join pelkkää kaljaa. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun toi Purre tuli kuvioihin ja se on tommonen mettien mies vähän niinku, niin se rupes nostaa munkaan tukkei. Ja tukkei me nostettiin ja sit saatan ne ruvettiin käymään uudestaan salille ja niin se rauta nousi. Ja sit, kun se rauta nousi, niin musta mua vallus oikein saatananmoinen mahtisonni perkele. Ooh.